Hei, olen tohtori Linda Goggin ja voit kutsua minua Saniksi. Olen Feel Good Functional Medicine yrityksestä, jossa hoidan ihmisiä, joilla on monimutkaisia lääketieteellisiä sairauksia ja yritän auttaa ihmisiä käyttämään elämäntapalääketiedettä parantuakseen. Haluaisin jakaa kanssanne jotain, joka muutti elämäni ja auttoi minua muuttamaan kehoni energian erittäin alhaisesta tilasta paljon korkeampaan tilaan ja sai minut tuntemaan itseni paljon paremmaksi. Tässä esityksessä on kyse siitä, miten voitte lisätä energiaa ja myös kytkeä kehossanne paremmat ohjeet päälle, jotta voitte parantua nopeammin ja pysyä nuorempana pidempään elämässänne. Koska uusi lääketiede on, että muutamme geeniekspressiotamme joka päivä sillä, mitä valitsemme, mille altistumme, ajatuksillamme ja teoillamme, kaikki nämä vaikuttavat geeniekspressioon. Ja miten voimme kytkeä nuoremmat geenit päälle ja voida paremmin. Funktionaalisen lääketieteen lääkärinä tiedän, että nämä edellä mainitut asiat ovat kaikki niin tärkeitä: liikkuminen, hyvä syöminen, nukkuminen ja stressin vähentäminen. Mutta kysymys kuuluu, miten saamme ihmiset paranemaan nopeammin? Koska vie aikaa ennen kuin keho alkaa osoittaa liikunnan tai ravinnon tuomia muutoksia, joten jos voisimme parantua nopeammin, se olisi hienoa, eikö vain? Ja kun me vanhenemme, me huomaamme kantasolujemme vähenevän, ja tässä tilanteessa minä olin. Mä tiesin, etten parantunut yhtä nopeasti. Energiani oli kaikkien aikojen alhaisimmalla tasolla. Minulla oli ongelmia aivosumun ja asioiden muistamisen kanssa. Tuona aikana löysin funktionaalisen lääketieteen. Funktionaalinen lääketiede auttoi minua paljon, mutta se oli silloin, kun potilas tuli vastaanotolleni ja sanoi, hei, olen käyttänyt tätä valohoitolaastaria ja se on saanut oloni tuntumaan paljon paremmalta ja kipuni on parantunut. Se oli myös yksi niistä asioista, joita en ole koskaan kokenut. Olin kiinnostunut. Tuolloin minulla oli huomattavaa kipua nilkassani ja olin myös erittäin väsynyt. Mietin siis ensin, mitä kehossani tapahtuu. Miksi olen niin väsynyt? Ja miksi en parane siitä, mitä tahansa tapahtuukin? Funktionaalisen lääketieteen lääkärinä tiedämme, että on olemassa tapoja lisätä kantasoluja ja voit tehdä sen paastolla. Yleensä usean päivän paasto alkaa lisätä kantasolujen määrää. Ylipainehappi. Tiedämme sitä, että mitokondrioitamme, solujemme energiantuottajia, voidaan parantaa kylmäaltistuksella, liikunnalla, unella ja tietysti valolla. Ja valo voi tehdä kehossamme monia asioita. Se voi itse asiassa aktivoida kantasoluja valotekniikan avulla ja sitä on valohoitolaastari, jonka potilas toi minulle. Minun oli mentävä tutkimaan tieteellistä tietoa, jotta aloin ymmärtää, miten tämä voi olla mahdollista. Koska meille ei opetettu tästä mitään lääketieteellisessä koulussa 20 vuotta sitten. Nyt siitä on 25 vuotta lääketieteellisessä koulussa ja kaikki aikani lentää. Mutta tämä on uutta lääketiedettä ja näemme paljon julkaisuja siitä, miten fotobiomodulaatio, vanha iso sana valolle, voi vaikuttaa moniin asioihin. Valolla on systeeminen vaikutus, vaikka se sijoitettaisiinkin yhteen paikkaan. Valon sijoittaminen vatsaan aiheuttaa aivovaikutuksen. Ja nyt voimme yhdistää elämäntapalääketieteen ja tämän uudenlaisen tutkimuksen, jotta saamme uusia tapoja vaikuttaa kehoon ja auttaa kehoa. Ja funktionaalisen lääketieteen lääkärinä tiedän, että tarvitsette ohjeita siitä, miten voitte nukkua paremmin, miten parantaa suolistoanne, miten vähentää kipua, miten vapauttaa painoa, miten tasapainottaa aineenvaihduntaa. Niinpä olen koko urani ajan funktionaalisen lääketieteen lääkärinä tehnyt kursseja näistä asioista, ja ne ovat olleet osa käytäntöäni. Haluan antaa teille tietoa, jotta voitte parantua homeesta, parantua sersestä, parantua nopeammin hyödyntämällä LifeWave XX laastaria yhdessä. Joten jos teitä ei ole vielä laastaroitu, jos kukaan ei ole laittanut teille laastaria, nyt on sen aika. Mene sen henkilön kanssa, joka pyysi sinua katsomaan tämän esityksen, koska se voi muuttaa elämäsi. Ja kun laitamme sen kehollemme, tapahtuu, että energiavirta alkaa optimoitua ja se voi aktivoida kantasoluja. Se tekee tämän siksi, että se toimii hyvin, melkein kuin pieni peili, joka heijastaa tietyn aallonpituuden takaisin. Ja kun se tekee niin, XX-laastari lisää GHK-seuta. GHK-seu itse asiassa kääntää 30% geeneistäsi nuorempaan tilaan. Sitä on käytetty anti-aging-lääketieteessä jo yli vuosikymmenen ajan injektiona. GHK-seu ei kuitenkaan voi niellä, koska se on liian epävakaa. Jos voisimme ottaa sitä lisäravinteena ja nostaa veriarvojamme, kaikki ottaisivat sen vakavasti. LifeWave luo siis laastarisarjan. XXXX on ensisijainen laastari. Jos aiot käyttää vain yhtä laastaria, suosittelen sitä. Mä haluan näyttää teille kuvan hevosesta. Tämä hevonen käytti yhtä laastaria 6 kuukauden ajan ja hevosen turkissa tapahtui suuri muutos.
haluaisin näyttää teille myös muutamia muita kuvia ihmisistä. Tässä XXXX, koska se saa nuoremmat geenit toimimaan, näemme monia parannuksia kaikenlaisissa eri prosesseissa kehossa. Parempi uni, parempi energia, vähemmän ryppyjä, parempi urheilusuorituskyky, kivun väheneminen. Ja jos etsit netistä XX-todistuksia, löydät sieltä paljon hienoa tietoa asioista, jotka voivat parantua ja joiden et koskaan uskonut voivan parantua. Olimme 12 tuntia päällä, 12 tuntia pois. Pysykää nesteytettynä. Teidän on oltava nesteytettyjä saadaksenne parhaat tulokset. Ja tässä ovat ne kuvat, joista puhun. Näissä ihmiset laittavat laastarin niskaansa, eivät jotain iholleen. Iso muutos vai mitä? Tuo on käyttänyt sitä vuoden ajan. Tässä joku käyttää X-laastaria 5 päivän ajan mustelman päällä angiografian jälkeen. Näillä ei hoideta, paranneta tai diagnosoida mitään sairautta. Nämä vain auttavat kehoasi tekemään sen, mitä se osaa tehdä. Kehollanne on viisautta. Tämä on joku, jolla oli arpi vuosileikkauksen jälkeen ja joka käytti laastaria kuukauden ajan. Ja näet, kuinka arpi on melkein sulanut ihoon. Haluat siis ottaa kuvia ennen ja jälkeen, jotta näet, miten kasvosi muuttuvat. Yllä olevassa kuvassa on kaikki arvet, eikä koskaan tiedä, mikä paranee, kun käyttää X-laastaria. Ja sitä on helppo käyttää, ja sitä on myös helppo jakaa muiden ihmisten kanssa. Tämä on tilaisuus jollekin, joka haluaa tienata rahaa sivutoimisesti. Ihmiset voivat tehdä tätä liiketoimintaa myös joskus, osa-aikaisesti tai kokopäiväisesti, jos he haluavat ja he nauttivat jakamisesta muiden kanssa. Se on hyvin joustavaa ja voit työskennellä kotoa käsin. Ja se on myös mukavaa, koska voit vain myydä näitä vähittäismyyntiin ja antaa niitä ihmisille toimistostasi, jos olet ammatinharjoittaja. Se on siis jotain, joka voi auttaa potilaitamme paranemaan nopeammin ja parantaa myös lähetteitä. Toinen etu niille, jotka jo työskentelevät potilaiden parantamiseksi ja lisäävät tämän työkalupakkiinsa, on se, että sitten meillä on ideanvaihto yhteisössä, jossa voit itse asiassa saada tietoa funktionaalisesta lääketieteestä. Mainitsemiani kursseja voitte jakaa myös asiakkaidenne kanssa, joten kun laitatte laastarin päälle, ette laita vain laastaria päälle. Siinä on potentiaalia paljon muuhunkin. Miksi haluamme tuntea olomme hyväksi ja terveeksi? Haluamme voida hyvin, jotta voimme pitää hauskaa, jotta voimme osallistua ystäviemme ja perheemme kanssa, jotta voimme olla osa yhteisöä, kasvaa ja antaa panoksemme. Minulle henkilökohtaisesti LifeWave on tehnyt juuri tämän. Se on antanut mulle uusia ystäviä ja aivan uudenlaisen näkökulman terveyteen, koska nyt terveyteni on nyt 180 astetta erilainen, ja olen niin kiitollinen henkilölle, joka toi sen minulle. Miten saatte ne? Ota yhteys henkilöön, joka sai sinut katsomaan tämän videon. Ne maksavat $5 päivässä. En suosittele maksamaan niistä $5 päivässä. Tukkuhinta on dollar. Ja se on hinta kaikille etuoikeutetuille asiakkaille ja merkkikumppaneille. Ja juuri etuoikeutetut asiakkaat ja brändikumppanit pääsevät organisaatiossani kaikkiin kursseihini. Ota siis yhteyttä minuun osoitteessa clinic@feelgoodfunctionalmed.com, se on sähköpostini, tai ota yhteyttä henkilöön, joka sai sinut katsomaan tämän videon, jotta voit oppia lisää siitä, miten voit tehdä tästä osan elämääsi. Ja tässä on hieno aika olla osa LifeWayn perhettä ja kutsun sinut ottamaan yhteyttä. Minun linkkini on alla. Älä käytä minun linkkiäni, jos joku muu lähetti sinut tänne kuitenkin. Varmista, että käytät heidän linkkiään. Okei, mahtavaa päivää. Heippa.